elävän Jumalan ja Herran sana. Kahdesta kohtaa Raamattua. Psalmi 50, jae 15. Ja Paavalin kirje kolossalaisille, luku 2, jae 15. Huuda minua avuksi ahdistuksen päivänä. Minä vapautan sinut, ja sinä olet kunnioittava minua. Hän, Herra Jeesus, riisui aseista hallitukset ja vallat, ja saattoi ne julkisen häpeän alaiseksi, kun hän sai niistä Kristuksessa riemuvoiton. Taivaallinen Isä, Israelin pyhä, me kiitämme, että me saamme olla koolla tänä päivänä jälleen sinun pyhien kasvoisi alla ja kiittää, että tässä oudossa ajassa vielä saamme julistaa sinun iäti kestävää pyhää sanaasi. Herra, me kiitämme, että meillä on kirjoitusten mukaan evankeliumi, pelastava ikuinen evankeliumi, johon enkelitkin halajavat katsahtaa. Me kiitämme siitä suuresta pelastuksesta, josta valkeuden enkelit riemuitsevat ja pimeyden enkelit ja kaikki demoniset voimat vaikenevat ja pakenevat Jumalan karitsan veren edestä, Jesuan Messiaan veren edestä. Me kiitämme Herra, että tuo pyhä veri puhuu tänä päivänäkin parempaa kuin Aabelin veri. Ei kostoa, ei vihaa, ei kaunaa, vaan anteeksi antamusta, syntien anteeksi saamista, ikuisen elämän lahjaa, kun meidän syntivelkamme on maksettu ja pyhä ja vanhuskas Jumala on sovitettu Jesuan Messiaan täydellisellä uhrilla. Me kiitämme, että pyhä henki ottaa sinun sanastasi jälleen ja jakaa meille, kun me puhumme Jesuan Messiaan nimessä. Aamen. Teistä monet olette nähneet Facebookista, missä ilmoitin aiheen tuollaisilla sanoilla. Se ei välttämättä johda minkään raamatutunnin eikä kenties saarnakaan ajatuksiin, mutta olen todella saanut ne sellaisessa tilanteessa kuin vain harvoin. Minä huusin, Jeesus, auta minua. Ja minä kerron ja jaan sen teille tänä päivänä. Raamattu puhuu kai noin 300 kertaa, löytyy sana, verbi huutaa. Joitakin niistä katselemme tänään. Tässä jakeessa huuda minua avuksi ahdistuksen päivänä. Minä vapautan sinut ja sinä olet kunnioittava minua. Tässä ei puhuta Allahista, eikä tässä puhuta Buddhasta, eikä tässä puhuta Krishnasta, eikä Siivasta, eikä Visnusta, eikä mistään kansakuntien keksimistä uskonnollisista jumalista. Tässä puhutaan ainoasta oikeasta Jumalasta, Israelin pyhästä, meidän Messiaastamme Jesuasta. Ja kun häneltä pyydetään, häntä huudetaan avuksi. Hän on ainoa Jumala, joka voi ihmistä auttaa tänä päivänä. Ja merkillisesti pyhä henki on kirjannut kuin askelmat. Minä luen Raamattu kansalle käännöstä, niin kuin varmasti huomaatte. Pyhä henki on kirjannut kuin askelmat tähän. Huuda minua avuksi ahdistuksen päivänä. Seuraava askel, hän lupaa, minä vapautan sinut. Tätä vapautusta ei löydy yhdeltäkään kansakuntien Jumalalta. Tätä vapautusta ei löytänyt Rabbi Maharaj, ketä me tänään katselemme. Vihkiytynyt hindu, pikkupojasta alkaen. Me katselemme osin järkyttäviä, mutta sitten ihania ja siunattuja vaiheita. Ja tulen kertomaan myöskin siitä elämäni rukoustaistelusta ja rukousyöstä, kun nuo sanat tulivat. Minä huudan, Jeesus, auta minua.
Ja sen jälkeen minä löysin myöskin rabin elämästä vaiheen, jonka tulen myöskin jakamaan teidän kanssanne, jossa hän vaikka oli vielä hindu ja vihkiytynyt, jonka ajateltiin olevan avatar, Jumalan reinkarnaatio, niin kuin oli ollut hänen isänsä ja hänen isoisänsä ja niin edelleen. Tulemme siihenkin vähän enemmän. Hän tulee tilanteeseen, jossa hän muistaa, että hänen äitinsä, joka myöskin oli vihkiytynyt hindu, hänen äitinsä oli sanonut hänelle, rabi, jos sinulle joskus tulee sellainen tilanne, että kukaan ja mikään muu ei auta, niin yksi kristittyjen jumalista on nimeltään Jeesus, huuda häntä. Ja rabin elämässä tulee kaksi tilannetta, kun hän on vielä hindu, jossa hän huutaa. Ja tämän nimen kaikki valtius ja suunnaton voima näyttäytyy tavalla, joka ei ole ihmisen hatusta ja ihmisteologiasta eikä uskonnoista vedettävissä. Ja sitten Pyhä Henki kirjoitti sen jälkeen, kun Jumala ilmoittaa, että minä vapautan sinut, joka minua huudat avuksesi. Sinä olet kunnioittava minua. Tätä kunnioitusta elävää Jumalaa kohtaan ei synny mitään muuta tietä kuin niin kuin Sirpa täällä alussa toi, että me tulemme tuntemaan henkilökohtaisesti meidän syntiemme anteeksi antajan ja vapahtajamme Herran Jeesuksen. Silloin on ilo ja suuri etuoikeus saada kunnioittaa hänen pyhää ja rakasta nimeään. Apostoli Paavali kirjoitti kolossalaisille hänestä, Herrasta Jeesuksesta, että hän riisui aseista hallitukset ja vallat ja saattoi ne julkisen häpeän alaisiksi, kun hän sai niistä Kristuksessa riemuvoiton. Minä olin laittanut Facebookiin, niin kuin kerroin tuosta ilmoituksen, mutta sitten laitoin eräille ystäville, kenellä ei ole Facebookia, laitoin sähköpostiin yksi sellaisista saman, minkä Facebookiin kirjoitin infokirjoituksen tästä kokouksesta. Yksi sähköpostini vastaanottajista oli veljeni Pentti. Häneltä tuli tänä aamuna viesti, jota melkein vavisten luin, olin unohtanut täysin, mutta muistin sitten kyllä, että 80-luvun aivan alussa olin Pentin kanssa käynyt tätä keskustelua. Hän asui Tikkakoskella, oli asunut Tikkakoskella aikaisemmin ja asui myöskin tuossa vaiheessa vielä. Salom. Muistan, että rabi puhui joskus Jyväskylän yliopiston juhlasalissa melko suurelle yleisölle. Vuosi oli muistaakseni 1980, joka tapauksessa hyvin lähellä sitä, ja että olin paikalla kuulemassa hänen sanomaansa. Minulla on ollut siitä 90 minuutin kasettikin, mutta suureksi suruksi olen hukannut sen. Hän puhui sanomassaan vielä paljon rankempia todistuksia kuin kirjassa Gurun kuolema on. Elävästi muistan, kun hän sanoi muun muassa, että kuinka on järkyttävää, kun länsimaiset ihmiset ovat hurmaantuneet noihin itämaisiin mystiikoihin, joogaan ja transcendenttiseen mietiskelyyn, eivätkä yhtään ymmärrä, että ne ovat portteja demonien maailmaan. Ostin tilaisuudesta tuon Gurun kuolemakirjan, minkä olen sittemmin jo 80-luvulla antanut henkilölle, joka takkusi noiden itämystiikoiden kanssa. Rabi kirjoitti kirjaan myös omistuskirjoituksen, johon kirjasi sanan Galattalaiskirje 2.20. Luemme sen kohta. Ja Pentti päättää ylistys hänen pyhälle nimelleen. Voitelun ja voiman siunausta iltaan, Pentti. Oi rakas Jeesus. Jos te kirjoitatte Googlessa, ketkä pääsette sinne, kirjoitatte hakemalla vain Rabi Maharai, muuta ei tarvita, niin te pääsette myöskin erääseen hänen 35 minuuttia kestävään englanninkieliseen puheeseensa. Te, jotka ymmärrätte englantia, googlatkaa ja kuunnelkaa se. Siellä on aivan äärettömän mielenkiintoista asiaa. Mutta tekin, jotka ette ymmärrä englantia, googlatkaa silti se. Minä toistan pelkästään Rabi Maharai
Ja sieltä tulee linkki, jossa on tuo 35 minuutin puhe. Te näette siitä, mikä valtava Jeesuksen rakkaus ja lämpö, sydämen lämpö, jossa ainoa oikea Jumala, Raamatun Jumala, taivaan Jumala on tullut asumaan. Vaikka hän puhuu vakavista asioista, niin hänestä huokuu sellainen rakkaus, joka Jeesuasta, Messiaasta oli hänen virrannut. Tulen siitäkin ehkä jotakin sanomaan tässä, jakamaan tänään teidän kanssanne. Mutta täysin poiketen siitä, mitä minä yleensä teen, niin minä olen kirjoittanut aika paljon muistiinpanoja. Johtuen aivan siitä, että niin hirmoinen taistelu on tämän asian kanssa käyty, ja koska tulen lukemaan verrattain monia katkelmia suoraan täältä kirjasta, niin halusin myöskin merkata ylös niitä, että varmasti sitten muistan. Aivan pieni tausta. Rabindranath Maharaj, hän lausuu monesti itse nimensä, oli korkeinta hindukastia. Hän kuului niin sanottuihin brahmineihin. Ja minä luen tästä nyt suoraan. Tämä ei ole hänen kirjastaan, mutta googlaamalla löytyy tämäkin. Rabin suku oli Uttar Pradeshin osavaltiosta Etelä-Intiasta, pitkän linjan brahmanin, pappien ja gurujen jälkeläinen. Suku oli Varanasin pyhästä hindukaupungista. Hän asui valtavan suuren intialaisyhteisön keskuudessa Trinidad Tobagon saarilla. Mutta hänen sukunsa oli tuolta kotoisin. Hänen isänsä oli vihkiytynyt hindu, niin sanottu valaistunut hindu, viimeiseen asteeseen päässyt. Ja rabbi sai järkyttävämmin kokea sen, kun hänen pieni pojan sydämensä janosi isän rakkautta. Minä jaan sitäkin teidän kanssanne kohta. Rabin isän isä, isoisä, oli tällainen vihkiytynyt brahmiinipappi, ylintä kastia, mitä hindulaisuudessa on. Minä luen teille suoraan Rabbi Maharajin kirjasta sivulta 140 ja 141. Harvat täällä tietävät tällaistakin. Häntä huudetaan, pilkataan, niin minä en mene kronologisesti näitä asioita. En mene aikajärjestyksessä, vaan hengellisen sanoman kautta pompimme pikkuisen edestakaisin. Hän on tässä vaiheessa tullut tuntemaan jo Herran Jeesuksen ja todistanut myöskin julkisesti. Häntä pilkataan ja nälvitään, siellä menee Jeesus Kristus hänen intialaisten ystäviensäkin toimesta. Sitten hän kirjoittaa näin. Minä en ole Jeesus Kristus, vastasin hymyillen, mutta olen yksi hänen onnellisista seuraajistaan. Talon alla kokoontuva pikkuseurakunta, missä he kokoontuivat siellä. Kokoontuva pikkuseurakunta, pienestä kourallisista kristittyjä, muutamia alimpien kastien intialaisperheitä ja useita mustia. Näiden ihmisten kanssa en olisi hinduna seurustellut. Mutta miten lämpimän vastaanoton saimmekaan, tuntui oudolta ja kuitenkin ihmeelliseltä kiertää kätensä niiden kaulaan, joita aikaisemmin oli halveksinut ja vihannut. Nyt rakastin heitä Kristuksen Herrani rakkaudella ja syleilin heitä veljinä ja sisarina. Olin vapautunut kasti ennakkoluuloista, jotka olivat uutterasti harjoittamani uskonnon ydinoppi, joita ei voinut pyyhkiä pois hindun mielestä. Minä pysähdyn, ja nyt kun minä sanon muutamia nimiä, niin minä en ole ihmisenä hitustakaan parempi kuin yksikään hindu tai yksikään buddhalainen tai ylipäätään kukaan. Ja kun mainitsen joitakin suomalaisia nimiä, että tällä paikalla ennenkin olen sanonut, minä haluan sanoa, minä en ihmisenä ole hitustakaan parempi kuin esimerkiksi Taavi Kassila. Mutta hän on vihkiytynyt joogi, äiti Amman palvoja ja seuraaja, ja opettaa, että äiti Amma on Jumala inkarnoituneena täällä maan päällä. Ja tuhannet ja tuhannet tässäkin maassa ovat menneet sitä demonista lumoavaa syleilyä vastaanottamaan. Hän on varmaan 15 kertaa vieraillut
Suomessa. Yksi ydinoppeja Taavi Kassilalla on jälleen syntyminen. Karma. Karma tarkoittaa sitä, että pitää syntyä uudelleen ja uudelleen ja uudelleen ja uudelleen, kenties miljoonia kertoja. Ja aina uudessa elämässä, uudessa karmassa paikata edellisen elämän ja karman virheitä ja syntejä ja kaikkea, mitä oli tehnyt sen karman aikana. Syntyä voi miksi tahansa, vaikka hyttynen tai puun lehti tai lehmä tai mitä tahansa. Ja kaikki on samaa jumaluutta. Herää vain kysymys, jos karma synnyttää vaikkapa Vesa-Matti Loirin tai Taavi Kassilan hirvikärpäseksi, niin kuin he uskovat, että mihin tahansa voi syntyä. Niin mitäs siinä karmassa on tehty? Onko purtu hirveä väärästä paikasta vai mitä? Mutta tämä mielettömyys, mikä siellä on. Rabbi Maharai katselee kulkiessaan siellä upeissa Trinidadin maisemissa. Hän katselee koppakuoriaista. Hän katselee lehmää hengen silmillä. Ei vuoristossa ollut lehmiä, mutta pyhää eläintä lehmää. Tai puun lehteä tai mitä tahansa. Kaikki on samaa jumaluutta. Mutta mikä tärkeintä, hänestä itsestään on tämän valaistumisen tiellä tulossa Jumala. Ja Taavi Kassila opettaa vuosikymmeniä vihkiydyttää tähän, että sen jälkeen, kun on valaistunut, ei ole enää olemassa mitään ulkopuolista Jumalaa. Minusta, joka olen nyt Jumala. Ja tällä polulla oli Rabbi Maharai. Nyt jatkan suoraan tästä, mitä hän kirjoittaa. Olin vapautunut kastiennakkoluuloista, jotka olivat uutterasti harjoittamani uskonnon ydinoppi, joita ei voinut pyyhkiä pois hindun mielestä. Kastijärjestelmä on karman ja reinkarnaation, siis jälleen syntymisen, johdonmukainen seuraus. Se muodostaa ne portaat, joita on kiivettävä kehittyessään ylöspäin Jumalaa kohti. Mietiskelyn tavoitteena olevat tajunnan korkeammat asteet ovat kastijärjestelmän salakavalia laajentumia. Ennen tämä oli näyttänyt suorastaan jumalalliselta, mutta nyt näin kasti todellisena pahuutena, joka nostatti julmia muureja ihmisten välille ja antoi toisille mytologiaan perustuvan ylivallan tuomiten toiset olemaan halveksittuja ja hyljättyjä. Oi rakas Jumala, se järjestelmän mukaan alimmille kasteille ei saa edes puhua hindun korkeista jumalista. Oi Herra, nämä vaan kohta tämän kirjan ensimmäisen luvun, mutta sitä ennen me luemme muutaman raamatun kohdan. Muistutetaan toinen toisillemme, sitä annetaan Jumalan muistuttaa meille sitä, mitä nyt katselemme. Paavalin ensimmäinen kirje Timoteukselle ja sen kolmas luku ja sieltä jae 16, mutta luetaan jakeesta 14 asiayhteys. Kirjoitan tämän sinulle, vaikka toivon pian pääseväni luoksesi. Ja kuitenkin jos kuitenkin viivyn, saat tästä tietää, miten tulee käyttäytyä Jumalan huoneessa, joka on elävä Jumalan seurakunta. Totuuden pylväs ja perustus, tunnustetusti suuri, on jumalisuuden salaisuus. Hän, jalavite sanoo, bysanttilaiset tekstit sanovat, Jumala. Jumala, joka ilmestyi lihassa, hänet osoitettiin vanhuskaaksi hengessä, hän näyttäytyi enkeleille, häntä julistettiin pakanoiden keskuudessa, hänen uskottiin maailmassa, hänet otettiin ylös kirkkauteen. Tämä sanotaan Herrasta Jeesuksesta, hän oli ja hän on Jumala. Ja Uudessa testamentissa on 2-3 muuta kohtaa, jossa Pyhä Henki on kirjannut täsmälleen samalla tavalla. Roomalaiskirje 9:5 on sellainen. Hebrealaiskirje 1:8 on sellainen.
Ja sitten me luemme ensimmäinen Johanneksen kirje 5 ja sieltä kaksi viimeistä jaetta, jakeet 20 ja 21. Tiedämme myös, että Jumalan poika on tullut ja antanut meille ymmärryksen tunteaksemme hänet, joka on todellinen. Me olemme hänessä, joka on todellinen, hänen pojassaan, Jeesuksessa Kristuksessa. Hän on tosi Jumala ja iankaikkinen elämä. Lapsukaiset, kavahtakaa epäjumalia. Nyt seuraava asia, minkä otan täältä kirjasta. Tämän ensimmäinen luku, minä olen tämän sanan maininnut täällä joskus aikaisemminkin. Ensimmäinen luku alkaa sanalla avatar. Ja minä kerroin kerran tällä paikalla, että kuinka ovela on sieluvihollinen saatana. Lasten, joita elinikäiset ja paljon nuoremmat jo pelaavat älypuhelimilla ja muilla, niissä peleissä on avatar. Jokaisella on avatar, joka opastaa sen pelin pelaamisessa. Tämä avatar on demoninen henkivalta. Oi rakas Jeesus, tässä nyt rabbi pikkupoikana, hän alkoi 3-vuotiaana opiskella hindulaisuutta. 5-vuotiaana oli pitkälle jo päässyt sisälle. Alle 10-vuotiaana häntä palvottiin Jumalana, niin kuin hänen isänsä oli palvottu ennen häntä. Hänen isänsä oli saavuttanut viimeisen vihkimysasteen, niin sanotun valaistumisen, eikä koko elämänsä aikana osoittanut minkäänlaista huomiota rabille, jonka sydän kaipaamalla kaipasi isän rakkautta. Ei huomioinut millään lailla, rabia ei ollut olemassakaan hänellä. Hän oli vajonnut jumalalliseen valaistumisen täydellisyyteen. Ja nyt minä luen suoraan tältä kirjasta. Miten olisin kaivannut keskustella hänen kanssaan? Me emme keskustelleet mistään koko hänen elämänsä aikana. Niiden lupausten vuoksi, jotka hän oli tehnyt ennen minun syntymääni, hän ei milloinkaan puhunut minulle eikä osoittanut minua kohtaan vähäisintäkään huomiota. Jos hän olisi sanonut minulle edes 2 sanaa, olisin ollut kuvaamattoman onnellinen. Hartain toiveeni maailmassa oli saada kuulla hänen suustaan sanat. Rabi, poikani, edes kerran, mutta hän oli vaiti. 8 pitkään vuoteen hän ei sanonut sanaakaan, ei edes yhtä salaista kuiskausta äidilleni. Se transsimainen olotila, jonka hän oli saavuttanut, on idässä nimeltään korkeampi tietoisuus. Tästä puhutaan vikassilakin. Se voidaan saavuttaa vain syvän meditaation avulla ja nauttimalla tiettyjä huumeita, esimerkiksi LSD:tä. Tämä on järkyttävä asia, joka tulemme tarkemmin myöhemmin. Niistä, jotka eivät tunne idän mystiikkaa, tällainen käyttäytyminen voi vaikuttaa äärimmäisen oudolta. Tieteelliselle materialismille pohjaava länsimainen yhteiskunta on perinteisesti pitänyt mystisiä kokemuksia jonkinlaisina hallusinaatioina. Hyppään pienen matkaa eteenpäin. Myyttisten ilmiöiden tieteelliset tutkimukset ovat hitaasti muuttamassa tätä asennetta ja kasvattamassa avoimuutta okkultista todellisuutta kohtaan. Me intialaiset olemme kuitenkin tuhansien vuosien ajan tienneet, että joogassa on todellinen voima. Minä palaan tähänkin. Kirkoissa joogataan tänä päivänä. Uskoviksi tunnustautuvat joogaavat tänä päivänä. Vajoavat johonkin transcendenttiseen mietiskelyyn, jonka Maharishi Mahesh Yogi toi tänne aikanaan 60-luvulla jo. Ja veti Beatles-yhtyeen, siihenkin tulee myöhemmin, jalkoissa juureen. Ja teki George Harrisonista, joka on mennyt kauan sitten kitaristi ajarajan yli, vihkiytyneen hindun. Joogassa on todellinen voima. Minun isäni todisti sen käytännössä. Hän oli äärimmäinen esimerkki siitä todellisuudesta, jota Euroopassa, Amerikassa nyt kuuluisiksi tulleet joogit ja muut kurut opettavat. Hän eli sen, mistä he puhuvat. Harvat ovat niin tehneet. Miksi isä on tuollainen, kyselin äidiltäni, kun oli vielä liian pieni ymmärtämään. Hän on hyvin erikoinen ihminen. Suurempaa miestä ei olisi voinut isäksesi saada, hän vastasi.
Äiti suhtautui aina kärsivällisesti jatkuvaan kyselyyn ja hämmennykseeni. Hän etsii tosi itseä. Siinä on jälleen yksi avaintermi. Se tarkoittaa yhtä kuin, että sinusta tulee Jumala, kun joogaat ja meditoit aikasi. Löydät sen syvemmän tietoisuuden, syvemmän todellisuuden. Löydät tosi itsen. Tässäkin maassa on tuhansia, jotka menevät tässä tänä päivänä. Rabi näki sen 80-luvulla jo, 80-luvun alussa. Hän näki, että Eurooppa on tähän demoniseen pimeyteen hukkumassa, ellei verinen evankeliumin sanoma tavoita ihmisiä ja kansoja. Hän etsii tosi itseä, joka on meissä kaikissa, ainoa ykseyttä, jonka ulkopuolella ei ole mitään. Ja näin sanoi Taavi Kassilakin, kun hän pääsee tai kuka tahansa valaistumiseen, on päässyt perille ja mitään siitä ulkopuolella olevaa Jumalaa ei ole, koska on tullut Jumala. Rabi purkaa täällä tuskaansa myöhemmin, että minä kyynelin luin tätä lapsirakas mies. En kuitenkaan hurimmissakaan unelmissa olisi voinut kuvitella mitä yllätyksiä, niitä yllätyksiä, jotka minua odottivat. On niin paljon sellaista, jonka toivoisin voivani nyt kertoa isälleni, mutta hän on poissa. Miten usein seisoinkaan tämän merkillisen miehen edessä, tuijottaen hänen silmiinsä, kunnes upposin niiden sisällöttömään syvyyteen. Putosin avaruuden halki, ojensin käteeni jotakin kohti, huusin jotakuta nimeltä, mutta tavoitin vain hiljaisuuden ja tyhjyyden. Taustaksi minä en lue kovin paljon niitä okkultisia pimeitä kohtia tänään, mutta taustaksi Rabi oli hyvin nuorena jo sellaisissa henkivalloissa ja voimissa, että syvässä mietiskelyssä mantroja, jotka muuten ovat riivaajien nimiä. Kaikki niin sanotut mantrasanat ovat riivaajahenkien nimiä. Hän pääsi niiden kautta siihen transsitilaan, josta hän matkusti toisilla planeetoilla, josta hän tapasi hindujumalia ja pelkäsi entistä enemmän. Hän näki, kuinka Shivan kaulan ympärille on kietoutunut käärme, joka sihisee hänen edessään, kun hän on niillä matkoillaan siellä transcendenttisen mietiskelynsä vauhdittamana. Täällä myöhemmin hän toteaa, että hän järkyttyi, kun huumen maailmassa hän törmäsi Lontoossa, Zürichissä ja muualla täsmälleen samaan ilmiöön. Ja hän ymmärsi, että hindulaisuuden transsi matkojen muiden takana ovat samat henkivallat, joihin jotkut huumeet, kuten LSD, vievät ihmisen. Ja hän ei ihmetellyt enää, että huumeiden käyttäjät intohimolla kiinnostuivat hindulaisuudesta ja halusivat uppoutua sinne. Minä tunsin 70-luvulla ystäväpiirissäni henkilökohtaisesti tällaisia, jotka aloittivat hassiksen poltolla, joku siirtyi LSD:hen. Ja nämä kaikki kiinnostuivat suunnattomasti hindumystiikasta. 4 tällaista ystävääni osti auton ja aikoivat ajaa lävitse Euroopan ja aina Intian saakka, mennä Goalle ja mennä Uttar Pradeshiin, mennä näiden mestareiden tykö, ja Jumalalle kiitos, heidän autonsa hajosi Saksassa. Kumpa olisi hajonnut jo Etelä-Ruotsissa. Mutta rakkaat ystävät, tuo avatar, oi Herra Jeesus, minä tulen kokemukseen syyskuun 29. Se oli keskiviikkopäivä ja torstain 30. päivän välisenä yönä. Vähän kirjoitin siitä Facebookiin. Minä vietin, missä järjestyksessä minä kerron ja luen. Mutta minä aloitan tästä. Minä olin keskiviikkona iltapäivällä ollut 2 tuntia Kaarinan uimahallin kuntosalilla.
oikein reippaan ohjelman tehnyt. Ja sitten hikoili vielä saunassa. Matkalla palatessa olin täysissä sielun ja ruumiin voimissa, ei minkäänlaisia oireita missään. Minä olin tietoinen siitä, että kun näihin asioihin uppoudutaan ja niitä tuodaan päivän valoon, niin tullaan kohtaamaan silmästä silmään niitä demonisia valtoja ja voimia, jotka ovat näiden takana. Näin ajattelin, että mahtaako se pelottaa Eeliä, kun minä kerron näistä. Ja en ensin kertonut koko kokouksesta hänelle mitään. Mutta eilen illalla 21.15 olin vienyt hänet päivällä äidin luo lausteelle. Olin pesemässä ja yhtäkkiä tuli sana soita Eelille ja kysy, haluaako hän lähteä kokoukseen. Ja minä tiesin, että se tuli Herralta ja minä tiesin, että Eeli tulee lähtemään. Eikä minulla ole mitään pelkoa, että Eelille jäisi mitään kauhua näistä. Niin kuin ei jäänyt Rabille, siihen me tulemme myöhemmin myöskin. Eikä kenellekään, jonka sydämeen Herra Jeesus, Messias, on kerran tullut. Mutta kello oli paljon jo keskiviikko illalla. Olen monta kertaa sairastanut rajunkin kuumeen. Ensimmäisen kerran eläessäni minkään sairauden äärellä, puolen yön jälkeen, minä jouduin melkein paniikkiin. Minä todella hätäännyin. En silloinkaan, minkä olen tällä paikalla kertonut, kun eräitä vuosia sitten sairastin yhtä aikaa noroviruksen ja influenssaviruksen. Ja lääkärit sanoivat, muun muassa Marja Rantanen, uskova hieno lääkäri tässäkin monet kerrat seissyt, että kaksi niin vahvaa virusta voi olla hengenvaarallinen. Ja jos on jokin perussairaus, yhtä aikaa ne ihmiselimistössä ovat aina hengenvaarallinen asia. En hätääntynyt tippaakaan, vaikka olin kipeääkin kipeämpi. Ja se oli tilanne, jolloin tämä rakas poika, noin 7-vuotiaana, lähetti minulle tekstiviesti, minä olin yksin. Jeesus parantaa sinut tällä uskomattomalla voimalla. Ja lyhyessä hetkessä kaikki kuume ja kaikki kivut olivat tipotiessään. Mutta nyt en ole kokenut sellaista kuumeen nousuakaan koskaan. Se nousi näin silloin keskiviikkoyönä. Jokin kauhun tunne oli siinä vaiheessa jo. Minä pistin YouTuben auki ja näin, että siellä on jokin tulvavideo. Mahtoiko olla Peerusta? Niitä oli useita, mutta mahtoiko olla Peerusta, mitä katselin. Se alkoi sellaisella virtaavalla vesivirralla, joka ei kovin hirveän kova vielä ollut. Ja kaksi miestä kahlaa sääriä myöten. Siellä on pienen matkan päässä sellaisella kaltevalla kivellä jokin farmarimallinen auto jäänyt. He menevät kurkkimaan sen ovista ja minä en ymmärrä, miksi he jäivät sinne. Siinä on vieressä pieni saari ja siitä kasvaa jokin puu. He jäävät sen puun juureen. Ja virta kasvaa lopulta niin suunnattomaksi, että se oli järkyttävää katsellakin. Se huuhtoo kaiken mennessään. Auto häipyy sinne velloviin aaltoihin. Minä en tiedä, hukkuivatko ne miehet. Ne nousivat puuhunkin siellä jossakin vaiheessa. Minä en tiedä, hukkuivatko he. Siinä on iso silta, menee tuolla edessä. Se on ääriään myöten täynnä ihmisiä, jotka suunnittelevat ja yrittävät jonkin pelastavan vivun tai köyden heittämistä, mutta ei se onnistu. Kun minä katselen sitä, niin minä olen siinä kunnossa jo, että minä alan todella hätääntyä. Minä nousen pystyyn, enkä tahdo pystyä nousemaan enää pystyyn. En pysty katsomaan sitä virtaa enää. Ja kun minä nousen pystyyn, niin kuin ääni huutaisi minulle, että niin kuin se virta, mitä katselet, vei kaiken mennessään, se tulee viemään sinut ja kukaan ja mikään ei kykene sitä estämään. Minä puin kello 1:30 yöllä vaatteet päälle. Hädin tuskin sain ne enää siinä vaiheessa päälle.
Hädin tuskin pystyi kävelemään, kun nousin ylös. Minä puhun mieluummin varovasti kuin liioitellen. Minä soitin tyksin ensiapupolille. Mietin taksin numeroa. Juttelin jonkin aikaa, laitoin puhelimen kiinni. En soittanut taksia. Ja sitten mitä oli voimista jäljellä, minä lähdin kiertämään. Minä huusin, Jeesus, auta minua. Ja minulle tuli rukous. Sinä tiedät, Herra, että Eeli tarvitsee vielä isän huolenpitoa ja isän rakkautta. Sinä tiedät, Herra, että koko sydämestäni haluan olla vielä sinun rakkautesi kanava tuolle rakkaalle pojalle. Sinä tiedät, Herra, mutta nyt sinä näet tämän tilanteen. Jeesus, auta minua. Kuume oli noussut näin 39 tuntuman. En ikinä sellaista kuumeen nousua ole nähnyt. Ja koko minun olemus oli niin isketty, niin kuin kirjoitin Facebookiin, ihan demonisten voimien hyökkäyksellä. Kun minä huusin sen Jeesus auta ja rukoilin nuo rukoukset, istuin takaisin alas, laitoin kuumemittarin. Se oli 36,2. Se on minun normaali ruumiin lämpötila. Mutta niin rajusti ravisteli koko olemusta, että voimaton olen vieläkin. Mutta varmasti myös sen Jumalan pyhyyden alla, joka siinä ilmestyi. Näiden luonnollisten voimien täytyykin kerta kaikkiaan tulla riisutuiksi. Minä luen Rabin kirjasta sivuilta 94 ja 95. Minä mietin pitkään, että sanonko minä tätä. Jos te menette googlaamaan Taavi Kassila, siellä on suuri määrä hänen puheitaan. Ja melkein kaikissa hän puhuu Jeesuksesta. Mutta se Jeesus ei ole meidän raamattumme Jeesus. Se on jokin hindulaisuuden Jeesus. Yksi keskeisimmistä mantroista on, tätä minä mietin, kannattaako minun riivaajien nimiä sanoa. On niin sanottu OM-mantra, kaksi kirjainta OM. Se on hindulaisuuden keskeinen mietiskelumantra. Hän joikuaa sitä niissäkin joissakin ja ihmiset yhtyvät mukaan siihen. Siellä on paljon ihmisiä. Ja lopussa joku pyytää, että päätetään tämäkin tilaisuus hartauteen niin kuin aloitettiinkin. Ja Taavi Kassila aloittaa sen OM-messuamisen uudelleen. Se on kammottavaa henkivaltojen laulua. Mutta minä luen nyt suoraan. Rabi on menossa tarkkailemaan Trinidadin vuoristoon kaunista luontoa ja elää siellä sitä jumalana olemistaan ja siihen kasvamistaan ja kaiken ympärillä olevan jumaluutta. Ja hän alkaa meditoida tätä OM-mantraa. Sitten tapahtuu jotakin, missä hän muistaa äitinsä sanat. Ja minä luen vähän pidemmän katkelman. Lauloin Om Namah Shivayaa velvollisuuttaan hävittäjää kohtaan. Ei pidä koskaan unohtaa. Velvollisuutta hävittäjää kohtaan. Siiva on hindulaisuuden tuhoaja, hävittäjä, Jumala. Taavi Kassila sanoo, että ei ikinä pidä aliarvioida näiden valaistuneiden mestareiden voimaa. Ja mitä he voivat saada aikaan? Ei pidäkään, mutta se voima on riivaaja henkien voimaa. Ja se talttuu vain Herran Jeesuksen nimen voimasta. Lauloin Om Namah
sijaa jotakin sinne päin. Velvollisuuttaan hävittäjää kohtaan ei pidä koskaan unohtaa. Ja kääntelin käsissäni skorpionimaista orkideaa. Ihailin sitä kalpeaa hienoa pintaa ja sen värien uskomatonta syvyyttä, joka tuntui aukeavan kuin eteiskäytävä toisiin maailmoihin. Äkillinen rasahtava ääni takaani aluskasvillisuuden seasta hätkähdytti minut ja käännyin nopeasti ympäri. Kauhukseni näin pitkän paksun käärmeen tulevan suoraan minua kohti. Sen kimaltavat silmät tuijottivat suoraan omiin silmiini. Tunsin olevani hypnotisoitu, halvaantunut. Toivoin epätoivoisesti kykeneväni juoksemaan, mutta en pystynyt liikahtamaankaan. En olisi voinutkaan paeta, sillä takanani oli jyrkänne ja edessäni käärme. Vaikka rumalla matelijalla ei ollutkaan kobran huppua, oli hämmästyttävää, miten se muistutti sitä valtavaa käärmettä, jota siiva aina pitää kaulansa ympärillä. Ja tunsin saman läsnäolon, jonka niin usein tunsin syvässä mietiskelyssä, kun istuin siivan jalkojen juuressa oudossa maailmassa, siivan seuralaiskobran sihistessä pahan suovasti ja lipoissa kieltää minulle. Nämä näyttivät nyt kohtalonomaisesti täyttyvän tässä tilanteessa. Tällä kertaa en pääsisi hävittäjää pakoon. Käärme oli nyt niin lähellä, että olisi voinut koskettaa sitä. Se kohotti suuren kiilamaisen päänsä ruohikon yläpuolelle ja vetäytyi taaksepäin valmistautuen iskemään. Tuona kauhun hetkenä menneisyydestä kantautui äitini ääni. Oli kuin hän olisi seissyt vieressäni puhuen sanoja, jotka kauan sitten olin unohtanut. Rabi, jos joskus olet todellisessa vaarassa, eikä mikään muu näytä auttavan, voit vielä rukoilla yhtä Jumalaa. Hänen nimensä on Jeesus. Jeesus, auta minua, yritin huutaa. Mutta epätoivoinen huutoni oli tukahtunut, tuskin se oli edes kuultavissa. Suureksi hämmästyksekseni käärme laski päänsä alas heinikkoon, kääntyi kömpelösti ympäri ja mateli nopeasti aluskasvillisuuden sekaan. Jalkani vapisivat ja olivat pettämäisillään allani. Kiesin kaukaa sen paikan, mihin käärme oli kadonnut, ja kompuroin tiheän viidakon läpi taloon johtavalle polulle. Kerroin kauhistuneelle serkulleni Sharmalle täpärästä pelastumisestani hengästyneenä ja vieläkin vavisten. Olin täynnä ihmettelevää kiitollisuutta tätä hämmästyttävää Jumalaa Jeesusta kohtaan. Mutta pelkäsin mainita hänen nimeään. Ajatukseni palasivat usein hämmentävään kysymykseen, kuka tämä Jeesus oikein oli. Muistin kuulleeni hänestä radiojoululauluissa ja tiesin, että hänen täytyi olla joku kristittyjen jumalista. Mutta ihmettelin, miksi, ja kuunnelkaapa tätä nyt. Taas tulee mieleen, mitä Sirpa täällä alussa toi. Mutta ihmettelin, miksi en ollut kristillisen kirkkokunnan ylläpitämässä alkeiskoulussa kuullut tästä Jeesuksesta mitään. Niin. Minkä olisin voinut nyt muistaa. Ainoa asia, jonka muistin kristinuskosta oppineeni, oli, että ensimmäisten ihmisten nimet olivat Adam ja Eeva, ja että joku Kain tappoi veljensä Aabelin. Pohdin tuota kokemusta päiväkausia. Jeesus oli voimakas ja ihmeellinen Jumala. Miten nopeasti hän oli vastannut. Ja miten nopeasti hän vastasi minun kauhuuni. Yöllä puoli kahden aikaan 29. ja 30. syyskuuta välisenä yönä. Hän on sama eilen ja tänään ja iankaikkisesti. Minä kirjoitin sinne Facebookiin, luen nyt muutamia niistä kuitenkin, niistä Raamatun kohdista myöskin, missä mainitaan tuo huutaminen, että me saamme huutaa Herran puoleen. Psalmi 18, jae 7. Ahdistuksessani minä huusin Herraa, huusin avuksi Jumalaani. Hän kuuli temppelistään minun ääneni. Huutoni tuli hänen eteensä ja kantautui hänen korviinsa. Ja toinen kohta, jonka kirjoitin, oli psalmi 30, jae 3.
Luetaan asiayhteys alusta. Daavidin psalmi, temppeli vihkimislaulu. Minä ylistän sinua, Herra, sillä sinä nostit minut syvyyksistä, etkä sallinut viholliseni iloita minusta. Herra minun Jumalani, sinua minä huusin, ja sinä paransit minut. Ja niin hän paransi minutkin. Hän on sama eilen ja tänään ja iankaikkisesti. Ja kuinka ollakaan, tänä aamuna sähköpostiini tuli ei yksityiseltä henkilöltä, vaan eräältä instanssilta, joka ei näitä huutoja tiennyt. Seuraavan kaltainen sana. Ääneen minä huudan Herraa, ja hän vastaa minulle pyhältä vuoreltaan. Minä käyn levolle ja nukun, minä herään, sillä Herra tukee minua. Ja kyllä minäkin ainakin 2 tuntia olen aamuista nukkunut viime yönäkin. Ajatelkaa, mikä vahvistus tänä aamuna sähköpostiin joltain instanssilta. Ääneen minä huudan Herraa ja hän vastaa minulle pyhältä vuorelta. Hän ei erehdy. Ei silloin, eikä tällöin, eikä tulevina päivinä. Minä taas katson vähän, että pysyn täällä. Minä kirjoitin tänne rabin kammottavat pelon kahleet ja yliluonnolliset voimat. Mistä ne ovat ja olivat kotoisin? Hän kertoo erään tilanteen tätinsä kanssa, jotka molemmat vihasivat toisiaan. Se oli yksi asia, mikä rabia ihmetytti. Jos minä olen Jumala, jossa on kaikki, niin miksi minä tunnen tuota tätiä kohtaan välillä aivan sietämätöntä vihaa? Ei voi olla, että on vain sellainen Jumala, joka ei tunne eikä tiedä mistään armosta eikä anteeksi antamuksesta mitään. Loputonta karmaa, loputonta syntymää, loputonta virheiden maksamista itse omilla yrityksillä, että lopulta minusta tulisi Jumala. Hän kertoo sen tilanteen, kun tuo täti sanoo loukkaavan asian, kutsuu laiskuriksi rabia. Joku siitä perhekunnassa, se on hyvin suuri perhekunta, hänen ihan sukulaisperhekuntansakin siellä Trinidadilla. Oli nostanut puntteja ja voimaillut. Ja rabi vielä tässä kirjassa kertoo järkyttyneenä sitä, että minä silmittömässä vihassa tätieni kohtaan otin toisella kädellä toisesta päästä kiinni sitä punttitankoa ja nostin sen pääni yläpuolelle valmiina iskemään sillä tätieni. Joku hänen läheisensä tulee ja saa hänet laskemaan sen. Hän menee huoneeseensa sinne siivojen ja muiden Jumalan kuviensa eteen ja itkee katkerasti. Kun silmä välttää, hän menee kokeilemaan molemmin käsin, ottaa keskeltä tankoa molemmin käsin kiinni. Ja se on niin painava, että hän ei saa sitä hievahtamaankaan. Hän oli yhdellä kädellä toisesta päästä nostanut sen päänsä yläpuolelle. Ne ovat näitä, mitä Taavi Kassila sanoi, että ei koskaan pidä näiden valaistuneiden mestareiden voimaa aliarvioida. Mutta ne ovat syvyyden voimia, demonisia voimia. Ja vain hän, niin kuin me luimme toisessa johdantosanassa, joka riisui aseet näiltä hallituksilta ja valloilta ja voimilta, vain hän voi vapauttaa rabin ja hän voi vapauttaa kenet tahansa täällä tai siellä vastaanottimien ääressä. Synnin vallasta ja voimasta. Vain hän, ei kukaan eikä mikään muu. Nyt jälleen tältä kirjasta suoraan minä katson, mitä minä olen merkannut. Nämä ovat niin kerta kaikkiaan asioita, että oi hyvä Jumala. Äiti jätti rabin, joka oli isästään jo jäänyt orvoksi. Isä kuoli hyvin nuorena oudon kuoleman.
Hänellä on tukka ja parta tänne myötäisille. Ja siinä mystiikassa koetaan, että hänen voimiensa salaisuus on siellä. Rabin isää joudutaan viemään sairaalaan jonkin vuoksi ja hoitohenkilökunta sanoo, että ei voida hoitaa, ne haittaavat niin paljon hoitoa, että ne on leikattava poikki. Kun ne leikataan poikki, niin rabin isä kaatuu kuolleena maahan, nuorena miehenä. Hän ei ollut koskaan puhunut sanaakaan. Häntä tultiin palvomaan ympäri maailmaa, valtavia määriä rahoja tuotiin hänen jalkojensa juureen. Ja häntä palvottiin avataarina, jumalana. Ja hän ei koskaan reagoinut ulkopuolisiin millään lailla. Hän oli valaistunut, vajonnut sinne omaan maailmaansa. Äiti lähtee Englantiin opiskelemaan. Ja 11 vuoden jälkeen vasta palaa. Rabi käy tuskaa vuosi toisensa jälkeen. Äiti kirjoittaa sieltä, ensi vuonna tulen, eikä tule. Menee 11 vuotta, kun hän palaa. Ja sitten rabi kertoo täällä sivulta 152. Nyt oli vihdoin tullut 11 vuoden kuluttua se jälleen näkeminen, jota en milloinkaan ollut uskonut saavani kokea. Meillä oli tavattoman paljon puhuttavaa, mutta hänen ja meidän muiden välillä oli muuri. Monia muita oli tullut jo uskoon Herran Jeesukseen siitä hinduperheestä ja sukukunnasta. Oli muuri, sitä ei voinut kieltää. Hän pursui ylistystä Papa Muktanandalle, gurulle, jonka temppelissä hän oli elänyt niin pitkään. Ja nyt kuunnelkaa. Hän oli nyt pätevä joogaopettaja ja tahtoi puhua ruumiin harjoituksen hyödyllisyydestä ja idän mietiskelystä, jonka me tiesimme avaavan tien pahojen henkien ylivallalle. Siinä on kirkko joogaajille. Arvovallalla kirjoitettu sana. Mutta miten me voisimme sanoa sen hänelle? Hän tuntui tahtovan keskustella äärettömän paljosta hinduismiin liittyvästä minun kanssani, mutta hän tiesi, etten ollut enää samaa mieltä. Me molemmat halusimme välttää riitaa. Monien mielestä näyttää filosofisesti oikeutetulta väittää, että hinduismi hyväksyy kaikki uskonnot, että jokainen on menossa samaan paikkaan eri teitä. Myöskin tätä Taavi Kassila opettaa. Kaikki menevät samaan paikkaan eri teitä. Ne, jotka tahtovat kaiken hyväksymistä ja uskontojen synkretismia, eivät huomaa, että on olemassa perustavia eroja, jotka vaikuttavat ihmisen elämään. Sellaisia peruseroja ei voi mitätöntää uskontojen välisiin sopimuksiin. Äitini uskoi hindufilosofian mukaisesti, että on olemassa yksi tosi oleva Brahman, ja että karman laki vaatii maksamaan menneet synnit tulevaisuudessa. Me muut olimme varmoja siitä, että hyvä ja paha eivät ole samaa, että luoja ei ole samaa kuin luomakunta. Olimme tulleet tuntemaan Jeesuksen tuoman anteeksi annon, emmekä enää uskoneet jälleen syntymiseen. Näiden vastakkaisten käsitysten välillä ei ollut mitään, ei kenenkään maata. Niiden välillä ei voinut tehdä kompromissia muuten kuin kieltämällä kaikki kielen tarkoitteet ja merkitykset. Se on niin selvää tekstiä kuin mikään olla voi. Sitten me hyppäämme vähän eteenpäin sivulle 161 ja myöskin 163. Hän on kertonut täällä kokemuksista Lontoon ja Zürichin huumemaailman parissa. Miten meni kertomaan Herrasta Jeesuksesta ja näki, mitä matkoja ja transsitiloja määrätyt huumeet saivat aikaan. Ja hän ensin järkyttyy suunnattomasti, että ne ovat täsmälleen samanlaisia kuin hän meditaatio mietiskelyissä ja joogan kautta sai. Ja hän tiesi, jooga on paholaisen perkeleen juoni, joka monien kuuluisen, kuten länsimaissa tiedettiin, Maharishi Mahesh Yogi ja tällaiset aikanaan toivat tänne. Täällä rabbi kirjoittaa näin sivulla 161. Minä en tarvinnut aineita,
nähdäkseni näkyjä toisista maailmoista tai yliluonnollisista olennoista, tai tunteakseni ykseyttä maailmankaikkeuden kanssa, tai tunteakseni, että olen Jumala. Sanoin heille, minä saavutin sen kaiken transcendentaalisen meditaation avulla, mutta se oli valhetta, pahojen henkien temppu, jolla he saivat yliotteen minusta, kun vapautin mieleni omasta hallinnastani. Tätäkin joogit Taavi Kassila mukaan lukien opettavat. Pitää tyhjentää oma mielensä, että jää tilaa näille mantroille, näille riivaaja henkien kutsumiselle omaan sieluunsa. Ja rabbi oli maistanut sisältäpäin sitä, mitä se sai aikaan. Saivat yliotteen minusta, kun vapautin mieleni omasta hallinnastani. Teitä petkutetaan. Ainoa tie siihen rauhaan ja tyydytykseen, jota te etsitte, on Jeesus Kristus. Halleluja. Ja sitten, minkä sivun minä olen merkannut tänne? Sivulla 162 oli hämmästyttävää havaita, että huumekokemukset olivat valloittaneet hänet hindufilosofialle. Ja niin kuin sanoin, minä tunsin aikanaan useita tällaisia, jopa läheisinä ystävinä. Sivulta 163. Heidän koko ajatusmaailmansa hämärsi idän mystiikka. Melkein kaikki alkoivat hyväksyä reinkarnaation, eli jälleen syntymisen, joka tappoi kaiken uskon Kristuksen ylösnousemukseen. Tässä, rakkaat ystävät, jälleen minä pysähdyn ja koen, kuinka Jumalan henki muistuttaa. Kuinka tärkeä on, toisin kuin Taavi Kassila opettaa ja nämä mystikot, että Jeesus ei todellisuudessa kuollut ristillä, vaan että hän oli tajutona 30 tuntia. Ja sitten essealaiset papit, munkki Nikodemuksen johdolla, tulivat voitelemaan häntä eteerisillä öljyllä. Hän heräsi sieltä ja lähti Intiaan ja opiskeli 6 vuotta hinduismia ja sitten suuntasi Himalajalle ja opiskeli 6 vuotta buddhalaisuutta. Ja kuoli aikanaan 80-vuotiaana sitten siellä. Mutta Taavi Kassila sanoo, minä uskon, että hän oli valaistunut mestari, että hän oli avatar. Ei Jumala, joka ilmestyi lihassa. Ei ainoa Jumala, joka voi antaa syntejä anteeksi. Nämä ovat 2 toistensa ehdottomia vastakohtia. Hitaasti ja yhä enemmän vakuuttuen vaarasta varmistui siitä, että saatana oli keksinyt erittäin älykkään juonen. Hän solutti länteen idän mystiikkaa. Saatoin nähdä, että vain harvat kristityt ymmärsivät hänen suunnitelmansa. Jälleen tämä lohduton toteamus. Minun biologisessa sukulaispiirissäni on ollut joogaajia. Hartaita seuroissa istujia. Tuomio ei ole meidän, mutta varoittaminen näistä asioista on meidän velvollisuutemme. Saatoin nähdä, että vain harvat kristityt ymmärsivät hänen suunnitelmansa ja olivat varautuneet vastustamaan sitä. Oliko Jumala valmistamassa minua, entistä hindua, soittamaan hälytyskelloja niille lännen miljoonille, jotka olivat lankeamassa idän filosofiaan, jonka tiesin vääräksi? Aloin palavasti rukoilla tämän asian puolesta. Oi Herra Jeesus, ei ole kovin paljon helpompia asioita sekään, mitä tässä on jäljellä. Nyt tuossa osuu silmiin, tämä ei ole rabin kirjasta, minä googlaamalla sain. Mutta rabi siinä 35 minuutin englanninkielisessä puheessa viittaa koko maailman syvästi kunnioittamaan edesmenneeseen Mahatma Gandhiin. Hän sanoo asian, jota täällä lännessä ei tiedetä. Hän sanoo, että ei se ollut hänen alkuperäinen nimensä,
vaan siihen on sisällytetty hindumystiikkaa. Sana sielu on hindin kielellä atman, mahatma Gandhi. Sillä halutaan viestittää, että hän on niin monta reinkarnaatiota käynyt lävitse, että hänestä lopulta tuli tämä jalo rauhan mies ja hänen sielunsa on nyt Jumala. Ja tästä kerrotaan näin. Atman syntyy uudelleen ja uudelleen ja uudelleen, kunnes inhimillinen tietoisuus on oivaltanut tiedon omasta perimmäistä olemuksestaan ja elämän merkityksestä, koska Atman on yksilöllisen persoonallisen mielen ja siis inhimillisen muistin tuolla puolen, ei ihmisolennolla pääsääntöisesti ole välittömästi tiedostettua tietoa Atmanista, eli todellisen itsensä edellisistä elämistä. Sen tähden pitää lukea mantroja ja valaistua kohti täydellisyyttä. Tämä tietoisku jatkuu. Joidenkin pitkälle edenneiden joogien mukaan voi joogaharjoituksilla kuitenkin saada tietoa Atmanin edellisistä elämistä. Tieto edellisistä elämistä on tallentunut niin kutsuttuun Sanchitta karmaan, jonne varastoituu kaikki edelliset ja uudet karmat, joita sielu kuljettaa mukanaan. Tämän jälkeen te tiedätte enemmän siitäkin, mitä tarkoittaa nimi Mahatma Gandhi. Sitten minä jaan teidän kanssanne jotakin ennen kuin luen seuraavan kohdan rabin elämästä. Kun Jeesus otti minut synnissä vuosia rypeneen miehen 7-8 lukujen taitteessa kiinni, niin hän uskoi joitakin merkillisiä asioita. Minun aikuisten poikieni äidillä oli valtavan suuri kirjasto kotona Varissuolla, koska silloin sain luvan tehdä sen, mitä pian kuulette, niin minä rohkenen tässäkin kertoa. Mutta meillä oli tulosta silloin 80-luvun alkupuolella kaukaa eräs läheinen perhekuntalainen, sanotaan nyt näin vain. Yhtäkkiä minä näin jotakin. Minä sanoin Arjalle, että kun hän tulee meille, niin aika pian tulee ilmi, että hän on ruvennut käymään spiritistisissä istunnoissa. Se oli paljon sanottu, jos se olisi ollut minun hatustani temmattu. Hyvin pian, kun hän tuli, oli monta päivää, se tuli kirkkaasti esiin. Juuri niin oli ollut. Ja moni asia siellä oli lumonnut häntä. Hän oli koukussa. Oli paljon kirjoja, tosi paljon. Herra uskoi merkillisen asian. Jumalan pyhien kasvojen alla tiedän, että tätä kuunnellaan myöskin taivaassa. Ja kaikesta tehdään kerran tili. Kun minä otin kirjan käteeni, niin ennen kuin avasin sitä, niin minä tiesin, onko siellä sisällä noituutta tai taikuutta. Ja niitä oli melkoinen kasa. Uuden ja uuden kirjan otin. Ja sitten minä lastasin ne muovipusseihin ja kysyin Arjalta luvan, saanko mennä polttamaan nämä. Ei olisi tullut kysymykseenkään viedä antikvariaattiin tai laittaa kiertämään. Niissä oli demoninen voima. Ja koko lasten kulttuuri on kyllästetty tänä päivänä taikuuden ja noituuden maailmalla. Ja se, että noihin peleihin on syötetty avatar, hindulaisuuden demonisesti innoitettu termi, se on ovelasti aivopesemässä lasten tajuntaa, että kun se aikanaan törmää siinä tarkoituksessa, mihin paholainen on sen tarkoittanut, niin se tuntuu täysin
harmittomalta lapsista. Eihän tässä mitään ole. Minä kasasin ison kasan ja sinne Varissuon huollon ja Kalttassuon tien väliseen metsään kannoin. Oli vielä lunta maassa, oli sellaista aikaa keväästä. Kasasin ison rovion ja sytytin sen tuleen Jeesuksen nimessä. Nämä eivät kuulu minun ja meidän kurkihirren alle. Jotkut pikkupojat olivat nähneet lepattavia liekkejä jostakin puitten välistä ja tulivat uteliaana katsomaan. Ja minä vain toivoin ja rukoilinkin, etteivät he juoksisi poliisille soittamaan, että rovioni saa palaa rauhassa loppuun saakka. Ja niin se paloi. Yksi rabin tuskan kokemuksista oli ollut, kun hänen isänsä kuoli. Hänet nostettiin ladotun halkokasan päälle, joka sytytettiin tuleen. Ja siinä hän katselee, kun isä palaa tulessa uhrina niille demonisille jumalille, joiden kuvia rabi itse oli omassa huoneessaan vuosia palvonut ja meditatiivisissa transseissa vaellellut seurustelemassa näiden paholaisten kanssa. Hän on tuossa vaiheessa tuskaa täynnä, kun isä palaa tuhkana tuhkaksi hänen edessään. Sitten minä luen kirjan sivulta 134. Tämä on, oi rakas Jeesus. Ja sivun verran eteenpäin, sivun 134 alareunasta. Kauhun rautainen ote, joka niin kauan oli pitänyt minua puristuksessaan, oli kuitenkin nyt murtunut Jeesuksen voimasta. Hän on siis tässä jo pelastunut. Kukaan ei antanut meille ohjeita, mitä pitäisi tehdä. Herra oli avannut silmämme. Tiesimme, että kompromissille ei ollut sijaa. Hinduismia ja aitoa kristillisyyttä ei voinut millään tavalla sekoittaa toisiinsa. Ne olivat erisuuntaiset. Toinen oli pimeys, toinen valkeus. Toinen edusti monia teitä, jotka kaikki johtivat samaan tuhoutumiseen. Toinen oli, niin kuin Jeesus oli sanonut, kaitatie iankaikkiseen elämään. Kun kaikki oli kasattu tunkiolle, sytytimme roskat palamaan, jälleen pysähdyn. Hän kantoi kaikki Jumalan kuvat, kaikki patsaat, kaikki hindujen niin sanotut pyhät kirjoitukset, kaikki tunkiolle, josta hän teki rovion niistä. Mikä vähempi ei riittänyt, oli annettava tulelle. No niin, minä jatkan. Kun kaikki oli kasattu tunkiolle, sytytimme roskat palamaan ja katselimme, miten liekit nielivät menneisyytemme. Pienet kuvat, joita olimme pelänneet jumalina, muuttuivat nopeasti tuhaksi. Pahat voimat eivät enää voineet terrorisoida meitä. Minä pysähdyin jälleen. Ne olivat olleet todellisia okkultisia voimia. Siellä kuului pelätyn tädin tai jonkun, että kuollakseen kaikki olivat pelänneet jo hänen eläessään. Hänen uhkaavat askeleensa todellisina kuuluivat huoneissa. Astiat lentelivät kaapeista kenenkään käsin koskematta. Ovet ja ikkunat avautuilivat itsestään. Sen kauhun alla hän meditoi ja palvoo siivaa. Odottaa, koska lopullinen kosto iskee. Sitä hän pelkäsi siellä käärmeen kanssa. Mutta oli yksi nimi ylitse muiden, jossa käärme vaikeni. No niin, vielä uudelleen. Kun kaikki oli kasattu tunkiolle, sytytimme roskat palamaan ja katselimme, miten liekit nielivät menneisyytemme. Pienet kuvat, joita olimme pelänneet jumalina, muuttuivat nopeasti tuhaksi. Pahat voimat eivät enää voineet terrorisoida meitä. Syleilimme toisiamme ja ylistimme Jumalan poikaa, joka oli kuollut tehdäkseen meidät vapaiksi.
kun lauloimme ja rukoilimme ja ylistimme tosi Jumalaa yhdessä, saatoimme nähdä uuden vapauden ja ilon loistavan kaikkien kasvoilla, mikä unohtumaton päivä. Kohensin hiilosta, halusin nähdä menneisyyteni häviävän. Silloin ajatukseni kulkeutuivat isäni ruumisroviolle. Siitä oli nyt melkein 8 vuotta. Se näky oli nostattanut lohduttoman surun valitushuutoa, toisin kuin meidän roviomme, joka sai meidät iloitsemaan vasta löytävästämme totuudesta. Isäni ruumis oli uhrattu juuri niille samoille väärille jumalille, jotka nyt makasivat kytevinä jäänteinä edessäni. Ajattelin kuluneita vuosia ja päätöstä olla juuri samanlainen kuin isäni. Tuntui uskomattomalta, että otin suurella riemulla osaa sen tuhoamiseen, joka edusti kaikkea, mihin aikaisemmin olin niin fanaattisesti uskonut. Todellakin kaikki, mitä varten olin elänyt, oli nousemassa savuna ilmaan, ja minä ylistin siitä Jumalaa. Eräässä mielessä tämä oli minun hautajaisseremoniani. Sen ihmisen loppu, joka kerran olin ollut, gurun kuolema. Halleluja! Niiden muutamien päivien aikana, jotka hengellisestä syntymisestäni olivat kuluneet, olin alkanut ymmärtää, että syntyminen uudesti ylhäältä sisälsi todella vanhan minäni kuolemisen ja uuden ihmisen ylösnousemisen. Koska Kristus oli kuollut ja ylösnousut minun puolestani. Halleluja! Oi rakas Jumala, tiedättekö, minä olen kauan sitten lukenut tämän kirjan. Noin kuukausi sitten tämä selkämys alkoi tuijottaa kirjahyllystäni minua. Ja tuli sana, sinun on luettava se uudelleen ja puhuttava jossakin tulevassa kokouksessa. Ja tässä me tänään olemme. Koska hän lähetti sanansa ja paransi meidätkin. Mutta siellä välillä käytiin se kauhun taistelu, joka silloin yöllä. Mutta yksi nimi, yhden nimen huutaminen, auta minua. Ja tämä kuume, joka käyttäytyy näin ja teki minusta lähes liikuntakyvyttömän. Ensimmäisen kerran eläessäni minkään sairaaksi kokemukseni aikana minä olin lähes kauhun vallassa. Ja hätäännyin. Mutta yksi nimi, sen huutaminen. Tämän kuumeen kävi näin. Ja kaikki näiden käärmeiden lähettämät viestit, niille käy tänäkin päivänä näin. Käärmeeltä on rikki poljettu pää. Jeesus on riisunut aseet hallituksilta ja valloilta ja voimilta ja alistanut ne julkisen häpeän alaiseksi. Hankkinut meille voiton riemun, jolla me nousemme kuolleista teoistakin palvomaan ja palvelemaan elävää Jumalaa. Ja sieltä syntyy tällaisia Herran Jeesuksen pyhää nimeä korottavia lauluja, kun tämä pikkuveli täällä tänäänkin on meille laulanut. Vanhan minäni kuolemisen, uuden ylösnousemisen, uuden ihmisen ylösnousemisen, koska Jeesus Kristus oli kuollut ja ylösnoussut minun puolestani. Rakkaat ystävät, me emme tarvitse tänä päivänä teologisia esitelmiä ja luentoja. Me emme tarvitse inhimillisiä uskonnollisia esitelmiä ja litanioita. Me tarvitsemme katoamattoman elämän voiman muuttumatonta evankeliumia, jossa synnin valta ja voima murtuu, jossa Jumala vahvistaa sanansa sitä seuraavin merkein. Ja hengellinen ja luonnollinen kuolema sen on väistyttävä, koska hän, joka tuli yhdeksi meistä kuolemallaan, kukisti kuoleman vapauttaakseen kaikki, jotka kautta koko elämänsä kuoleman pelosta ovat olleet orjuuden alaiset.
niin kuin hebrealaiskirjassa kirjoitetaan, ja hänestä me puhumme myöskin tänä päivänä. Jospa tietäisitte, mikä vihlaus kävi jälleen vasemmassa olkapäässä, mutta sitä surraa sitten joku toinen kerta. Paavali kirjoittaa toisen korintolaiskirjeen luvussa 2, että saatanan juonet eivät ole, eivätkä saa olla meille tuntemattomat. Ja samassa asiayhteydessä hän kirjoittaa, että jos mitä tahansa anteeksi annettava anteeksi antamusta on ollut ja on, niin hän on sen Kristuksen kasvojen edessä halunnut ja haluaa antaa anteeksi, ettei saatana pääsisi meistä voitolle. Minä luen kohta, jos löydän. Rabbi sanoo siitäkin, että hindulaisuus ei tunne mitään armoa ja anteeksi antamusta, ei ylösnousemusta, vaan loputon reinkarnaatio, että lopulta pääsisi valaistumaan siihen kammottavaan tilaan, jossa Rabin isä oli, johon hän itse oli matkalla. Mutta sitten Jeesus ilmestyi. Missähän se on? Minä olen mielestäni sen laittanut ylös. Se olisi hyvä lukea ihan täältä sisältä, miten Rabbi sen sanoo. Mutta kun tätä kirjaa on niin paljon, että en ole varma, missä se on. He saavat kokea siinä sukukunnassa täällä. Sivulla 137. Jumalan armo oli muuttanut kaiken. Hinduina meillä ei lainkaan ollut anteeksi antamuksen oppia, koska karmassa ei ole anteeksi antoa. Siksi emme olleet voineet antaa toisillemmekaan anteeksi. Mutta koska Jumala oli Kristuksen tähden antanut anteeksi meille, mekin voimme antaa anteeksi toinen toisillemme. Sellaisia Jeesus tekee meistäkin, on tehnyt ja tekee. On ihana asia olla vapaa, ettei tarvitse kantaa mitään katkeruutta eikä anteeksi antamattomuutta yhtään ainutta ihmistä kohtaan. Tuosta vihlauksesta minulle tuli mieleen, että minun täytyy jotakin teidän kanssanne jakaa. Katsotaan. Haiko sitä kohtaa? Noista lääkkeistä. Minä kerroin teille täällä viime kerralla, että sain erittäin vahvoja kolmiokipulääkkeitä. Niin vahvoja, että ortopedi kirjoitti puolesta tabletista yhteen tablettia 1-2 kertaa vuorokaudessa. Hän näki magneettikuvasta, että olkapää on niin sohjona. Hän kirjoitti 100 kappaletta niitä minulle. Ja sovimme, että joulukuun alkupäivinä katsellaan, ruvetaanko leikkaamaan vaikka ei. Ja sanoi suoraan rehellisesti, että ne eivät suinkaan aina oikein onnistu. Minä olen lähes kuukauden aikana ottanut 7 kappaletta, en kertaakaan 2 peräkkäisenä päivänä. Eilen minä vein 93 kappaletta takaisin apteekkiin. Ja sanoin Herran kasvujen alla. Mieluummin vaikka valvotut yöt, mieluummin vaikka raastavakin kipu täällä, kun olla pökerryksissä noista huumaavista lääkkeistä. Koin valtavan ihanan vapauden, kun vein ne takaisin apteekkiin.
Mutta näitä ilmiöitä, joita me tänään katselemme toinen toistemme kanssa. Rabbi kohtasi sekä meditaatiomietiskelyssä, joogassa, että huumeiden käyttäjien, aineiden, lääkkeiden, väärinkäyttäjien keskuudessa. Kun minä ja tätä aihepiiriä ajattelin ja meitä kaikkia, Rabbi rukoili, että olisiko se Herran tahto, että hän lähtisi varoittamaan länsimaailmaa, julistamaan tätä katoamatonta evankeliumia. Minä olen aivan vakuuttunut siitä, että Herra ei vain, että nyt saataisiin yksi kokous. Hän ei vain sen tähden nostanut yhtäkkiä vuosien takaa tätä ja antanut käskyä, mene ja puhu. Ja sitä janoa, että me alkaisimme janota sellaista evankeliumia, jossa on katoamattoman elämän voima, joka murtaa nämä synnin vallat ja voimat, joka vapauttaa huumeiden ja lääkkeiden väärinkäyttäjät, joka vapauttaa väärästä seksuaalisuudesta, joka vapauttaa tästä luonnottomasta sukupuoli- ja avioliittomoraalista, mikä tänä päivänä hallitusta ja kouluhallituksen taholta saakka marssitetaan. Tehdään julmaa väkivaltaa elinikäisille ja paljon nuoremmille, kun heidän pitää pohtia, olenko minä tyttö vai poika vai joku kolmas tai neljäs tai viides sukupuoli. Nämä kouluopetushallituksen ja koulujen opettajat tekevät julmaa henkistä väkivaltaa tehdessään tätä. Eikä näistä asioista vapauta mikään muu kuin Jeesuksen veren evankeliumi. Hänen kuolemansa ja ylösnousemuksensa voiman katoamaton evankeliumi. Jumalan ikuinen evankeliumi. Ja että me voisimme olla tämän evankeliumin voittopalkintoja ja hänen todistajiaan täällä maailmassa. Tinolla on vielä tänään yksi laulu ja me haluamme sen saada kuulla tähän. Mutta kun minä näitä kyselin, Herra mitä sitten, tuli 4 Mooses 10 jakeet 9 ja 10. Oikeastaan 9 taitaa riittää, katsotaan jae 9, 4 Mooses 10 jae 9. Kun te lähdette maassanne taisteluun vihollista vastaan, joka ahdistaa teitä, puhaltakaa torvilla hälytys. Silloin Herra teidän Jumalanne muistaa teitä ja te pelastutte vihollistenne käsistä. Se torvien puhallus, se oli kirjaimellinen konkreettinen Raamatun päivänä. Sotaan lähtiessä, sodan päättyessä, juhliin mentäessä ja monissa muissa tilanteissa. Puhallettiin torviin, hopea torviikin määrätyissä tilanteissa. Oli sekä katkottaista soittoa, että yhtenäistä soittoa, jolla kaikilla oli tarkka merkityksensä. Ja me näemme siellä sellaisen ihanan kuvan rukouksesta ja rukoustaistelusta. Meidän torvemme on se, että me emme nouse mihinkään asiaan ilman, että me olemme rukoille Jumalan pyhien kasvojen edessä ja alla. Herra, minä olen menossa sinne ja sinne, jos sinun tahtosi on. Sinä tiedät, minä en kykene siihen omassa voimassani, mutta Herra, sinä kuljet edellä. Sinä riisuit aseet niiltä hallituksilta, valloilta ja voimilta, jotka ovat minua vastassa, jotka yrittävät syöttää minulle, että niin kuin se luonnollinen tulva huuhtoi autot ja ihmiset ja puut ja kaikki, niin sinä et tule pääsemään ikinä pakoon. Kukaan ja mikään ei voi pelastaa sinua, kun sinun kohdallesi tulee tuo tulva. Että siihen tilanteeseen on henki ja hengen korvat kuulla, näin sanoo Herra. Jeesus, auta minua. Sinä olet riisunut nämäkin vallat ja voimat aseista. Sinä elät tänä päivänä ja hallitset yli kaikkien valtojen ja voimien. Olkoon Herra kiitetty. Soittakaa torvilla hälytys, kun lähdette kohtaamaan tätä vihollista. Viimeinen sanankohta pitkästä psalmista 119, muutamia jakeita. Psalmi 119 ja sieltä jakeesta 144. Sinun todistuksesi ovat ikuisesti vanhuskaat. Anna minulle ymmärrys, että eläisin. Kaikesta sydämestäni minä huudan sinua. Vastaa minulle, Herra.
Minä tahdon noudattaa sinun lakejasi. Minä huudan sinua, pelasta minut. Silloin minä noudatan sinun todistuksiasi. Jo ennen aamun valkenemista minä huudan apua. Sinun sanoihisi minä panen toivoni. Ennen yön vartiohetkiä silmäni tutkiskelevat sinun sanaasi. Kuule minun ääneni armosi mukaan. Herra, virvoita minua oikeutesi mukaan. Ilkeät vainojat ovat lähellä. Sinun opetuksestasi he ovat kaukana. Sinä, Herra, olet lähellä. Kaikki sinun käskysi ovat totuus. Jo kauan olen tiennyt todistuksistasi, että sinä olet perustanut ne iäti pysyviksi. Rabin lähipiirissä oli nainen, joka oli lantiosta alaspäin halvaantunut täysin liikuntakyvytön vuosikausia. Hän tulee uskoon, Jeesus löytää hänet. Ja hän alkaa rukoilla uskoa, jos kerran Jumala sanoo näin, niin se on totta. Menee jonkin aikaa, niin tämä vuosia lantiostaan alaspäin halvaantuneena ollut hyppii ja tanssii ja kiittää ja ylistää Jumalaa. Rakkaat ystävät, minulle tuli rukoillaan, että hän, joka valtaistuimella istuu, kerran vielä sen joukon, joka kantaa hänen seurakuntansa nimeä, nostaisi tästä koko vartalo halvauksesta, tästä hengellisen halvauksen tilasta, ja näyttäisi armossaan, että hän on sama eilen ja tänään ja iankaikkisesti. Sitä, Isä, me pyydämme ja kiitämme, että itseäsi kieltää sinä et saata. Sinä vastaat sanastasi ja sinetöit sen Jesuan Messiaan nimessä. Aamen.